Joo, taas tipsejä. Rintalihakset vuorossa nytten. Ja tämähän on edelleenkin, sanotaan taas, että tätä mun pro-sciencea ei tungeta tähän liikaa hifiä, mutta sopivassa suhteessa hifiä nimenomaan mun omilta kokemuksiltani. Ja itsellä rintalihakset on aika huonot, on ollut aina, on ollut tosi huono punnertamaan. Ja penkkipunnerus on aina ollut itselle sellainen, joskus silloin ihan alussa sitä koitti paljon kehittää ja panostaa siihen, ja sitten kun se ei alkanut kulkemaan kunnolla koskaan, niin sitten siirryin enemmän kehittämään itse kyykkyä, maastavetoa, ja niissä sitten sainkin voimat ja lihasmassan kasvatettu aika paljon suuremmaksi kuin penkillä. Ja penkkipunerushan on se, puhutaan sitä kuninkuusliikkeessä rintalihaksille, ja totuushan se on, että kyllähän penkkipunerus tangolla on niitä parhaimpia rintalihasliikkeitä, mutta tänä päivänä vaan valitettavasti ei näe, että se teknillisesti tehdään rintalihaksilla, vaan se työnnetään lättynä etuolkapäällä ja ojentajilla. Ja tämän takia sitten tänä päivänä hyvin paljon rintalihaksia katkee monilla tai irtoaa kokonaan yleensä tuolta olkaluusta irti tai solisluusta irti ihan pelkästään sen takia, että olkapäät ja se rintalihaksen koko etuhartiaseutu on niin jumissa, että se ei pääse liikkumaan oikein. Ja sitten kun sitä on hissattu sillä väärällä tekniikalla ahtaat paikat, niin sitten se lähtee irti. Ja me en ole penkkipunerustus puhumaan sen enempää, kun mä en itse ole tehnyt sitä nytten. Itse asiassa marraskuussa tuli 2 vai 3 vuotta täyteen, että en ole tehnyt niin sanotusti kunnon työsarjoja tasapenkissä tangolla ollenkaan, ihan siksi, että olen kärsinyt 3 vai 4 pientä revähdystä rintalihaksiin, ja ne on aina tullut penkissä, ja ne on aina tullut omasta mielestä hyvällä tekniikalla, hyvin lämmiteltynä, ihan kesken sarjan semmoisella painolla, että se ei ole ollut kiinni siitä, että oltaisiin väännetty maksimiin tai tiputettu alas tai jotain muuta hölmöilyä, vaan ihan yhtäkkiä kesken sarja on ritinä kuulunut sieltä, niin päätin. Sitten silloin viimeisimmän kerran, kun tuo Vihdin Posenilla meni, marraskuussa, olisikohan 2019 vai milloin se meni? Joo, 2019. Joo, eli 3 vuotta siitä on aikaa nyt, niin silloin päätin, että en enää tee sitä. Ja olen vähän saanut rintalihakset kehittymäänkin sen jälkeen. Eli ensimmäisenä penkki on hyvä liike rinnalle. Puhutaan, että se on paras liike. Vanhaajan penkkaissa hän näkee niiden ylväästä isosta rintakehästä, että on penkattu. Mutta sitten taas tänä päivänä, kun katsoo voimannostajia, varusten voimannostajia, niin ja vähän sieltä ylärinnasta näkyy, että se on korkeammalla, mutta muuten ei paljon huomaa, että penkataanko vai ei. Ja tämän takia mun mielestä on paljon parempia rintalihasliikkeitä rintalihaksille, joissa ei tarvitse ehkä ihan niin paljon keskittyä tekniikkaan tai ainakaan niin moneen asiaan siinä tekniikassa. Eli penkkipunerruksessahan pitäisi kaari saada aikaiseksi ja tosi kovin tuettu lavat penkkiin vasten. Yläselän voima on tosi suuressa roolissa siinä, ja ennen kaikkea se koko rintarangan ja etuhartioiden liikkuvuus, käsien liikkuvuus tai kuinka auki hauikset ja ojentajat ja kaikki muut on, että miten ne pystyy tuottaa voimaa sieltä ja venymään, supistumaan, niin se on niin monen asian kombinaatio, että mun mielestä on paljon muita rintalihasliikkeitä, missä ei tarvitse ihan niin moneen tekniikan osaa keskittyä, mutta saadaan kumminkin treenattua ne rintalihakset. Ja pääasiassahan rintalihaksia on 2. On iso rintalihas, mikä kiinnittyy solisluuhun täältä rintalastaan ja myöskin tonne olkaluuhun etuolkapään alle. Ja sitten on pienrintalihas, mikä menee täällä rintalihaksen alla, ja se kiinnittyy muistaakseni nyt olkaluuhun, ja sitten se kiinnittyy kylkiluihin. Itse asiassa isompi rintalihaskin kiinnittyy kylkiluihin täältä alhaalta, mutta tuo pienempi rintalihas kiinnittyy vaan alapuolelta kylkiluihin, eikä rintalastaan ollenkaan, koska se on täällä osassa rintalihasta. Tässä on isoa, niin se pieni ei edes riitä tänne asti, missä rintalasta kulkee. Ja pientä rintalihasta nyt ei sen enempää tarvii miettiä, koska se ei sieltä isomman alta näy mihinkään, niin se ei niin kuin podausmielessä tai muutenkaan periaatteessa rintalihasten harjoittelumielessä, niin sitä ei kannata miettiä millään tavalla, vaan puhutaan vaan isosta rintalihaksesta. Monet tykkää jakaa rintalihaksen niin kuin 3 osaan periaatteessa, että on ylempi rinta, keskirinta ja alarinta. Ja tässäkin nyt on hyvin montaa näyttöä tai tutkimusta tai käytännön tutkimusta tehty siihen, että jos vaan rintalihasta, isoa rintalihasta osaa supistaa ja venyttää oikein ilman, että etuolkapäällä tai ojentajalla tekee sitä liikettä, niin se koko rintalihas aktivoituu, jolloin
sillä, että jos sä haluat kehittää keskirintaa, niin pitäisi tehdä vaan tasapenkillä olevia liikkeitä, tai jos sä haluaisit kehittää alarintaa, niin pitäisi tehdä alaviistoa. Niin näihin ei liikaa mun mielestä kannata antaa pointtia, vaan ennen kaikkea se, että miksi harjoitella monesta suunnasta, niin on se, että rintalihas on todella laaja. Se on tosi iso laaja lihas, mikä kiinnittyy tosi pitkälle matkalle tänne rintalastaan. Ja jos mietitään rintalihasta vaikka supistusvaiheessa täällä, kun kädet on tuotu tänne partalon keskelle, niin se on todella lyhyt lihas. Mutta sitten taas päinvastoin, kun vaikka flysseja tai pekdekkiä tai muuta levitetään tänne, niin tämä rintalihas menee hyvin pitkälle. Eli se pituus vaihtuu tosi paljon siinä, missä asennossa käsi on ja mitä tehdään. Niin tämän takia se, että käyttää mahdollisimman monenlaisia instrumentteja ja painoja ja kulmia ja muita, niin saadaan vaan monipuolisemmin treenattua rintalihakset. Mutta ensimmäisenä omasta mielestäni ja miten itse olen nähnyt parhaimmaksi treenata rintalihaksi on ollut se, että aina ensimmäisenä tehtäisi joku niin sanotusti levittävä kautta flies-tyylinen liike. Ja tähän on ihan puhtaasti kaksi pointtia. Ensimmäinen pointti on se, että sillä saadaan se koko rintalihas niin laajalta lihaksen liikepituudelta, mitä se lihas on, niin harjoitellaan se koko lihas niin kuin maksimaaliseen supistukseen, maksimaalisesta venytyksestä, jolloin se on kunnolla lämmin, kun aletaan tekemään sit punnertavia liikkeitä. Ja toinen on myöskin se, että siinä samassa kyynärpäälle ei tule niin suurta rasitusta ja ojentajalle ei tule niin suurta rasitusta. Eli aika usein se, että saadaanko rintalihakset vietyä ultimaattiseen felureen saakka tai ylipäätänsä lähellekään sitä, niin monet aina puhuu siitä, että loppuu ojentajista voima. Ja se totuus on siinä, että ojentajahan on kokonaisuudessaan paljon heikompi lihas, tai kaikki kolme ojentajaa on paljon heikompi lihas kokonaisuus kuin rintalihas. Ja tämän takia, jos tehdään paljon punneruksia, varsinkin alkupäästä treeniä, niin teidän ojentajat on niin pumpissa ja väsyneet, että te ette pysty viemään sitä rintalihasta loppuun. Tämän takia, kun niin sanotusti etukäteen väsytetään tai kohdistetaan se rintalihas heti ensimmäisellä liikkeellä siinä treenissä, niin vältytään siltä, että se ojentaja ei oikeastaan ole väsynyt vielä ollenkaan. Ja sen jälkeen, kun mennään punnertamaan, niin A, se menee paremmin se punnerus perille sille rinnalle, ja B, se kyynärpää on lämminnyt, niin ei tule mitään ylimääräisiä kipuja siihen. Ja sitten iso pointti myöskin on se, että iso rintalihaksen kumminkin niin kuin päätehtävä tai se, että sitä saadaan harjoiteltua niin kuin kokonaisuudessaan, niin sen tehtävä on tuoda käsi tänne vartalon keskelle, eikä tuoda kättä pelkästään tänne eteenpäin. Eli jos ajateltaisiin sitä, että miten niin kuin tälleen fysiologisesti rintalihasta kuuluisi harjoitella, jos pitäisi valita yksi liike periaatteessa, niin toi puoltaisi sitä, että se liikkeen pitäisi olla semmoinen, missä tullaan lähelle vartaloa, että me päästään täältä supistamaan se rintalihas, eikä vaan me työnnetään rintalihaksella käsi suoraksi, niin silloin tämä loppusupistus täältä jää kokonaan tekemättä. Joten katsotaan ensimmäisenä pekdekki rinnalle, millä yleensä tykkään itse aloittaa. Joo, eli pekdekki. Itse tykkään pekdekillä aloittaa ihan puhtaasti siksi. Joskus aloitan myös ihan normaalla cable flysella, eli ristikkäistä alijalla, mutta pekdekillä tykkään aloittaa siksi, että mä pääsen oikeasti painaa yläselkää penkkiä vasta, jolloin mä pääsen supistamaan sen rinnan kunnolla. Totta kai venytys on rintalihakselle tosi tärkeä, mutta se supistus on mun mielestä paljon tärkeämpi, koska siinä supistusvaiheessa aika useasti se loppusupistus, varsinkin kun aletaan lähenee niihin toistoihin, mitkä oikeasti sen kehityksen tekee, niin ne loppusupistukset alkaa menee etuolkapäälle. Ja tämän takia mä aloitan pekdekillä, mä saan painettua sen selän koko ajan penkkiä vasten, jolloin rinta pysyy pystyssä ja ne olkapäät ei pääsisi taittumaan. Eli se isoin virhe, mitä rintalihasten harjoittelussa tehdään, niin on se, että siinä käytetään etuolkapäätä tai ylipäätänsä olkapään lihaksia ja ojentajaa, eikä sitä rintalihasta. Ja se on omasta mielestä niin kuin tälleen ulkonaisesti ajateltuna niin yksinkertaista, että jos mietitään sivuprofiilia ja tehdään ihan sama mitä rintalihasliikettä täysin sivusta, niin joka kerta kun tästä sivuprofiilista etuolkapää ylittää rintalihaksen, niin etuolkapää on jännittynyt, mutta rintalihas on ihan löysä. Ja joka kerta, kun te saisitte pidettyä, totta kai tämä riippuu vähän rintalihasten koosta ja siitä, onko naisella tölkit vai ei, mutta kumminkin ajatuksena se, että siinä loppusupistuksessa teette ne käsipainon laitteella, tangolla tai millä tahansa, niin se rinta jäisi korkeammalle kuin etuolkapää, jolloin se rinta pysyisi pystyssä. Ja tämän takia, jos ei taas geneettisesti ole lahjakas rintalihasten kehittäjä,
kun se on kumminkin edelleenkin se lihaksen kasvatuksen tai podauksen iso juttu on geneettisyys, miten ylipäätänsä kehittyy ja kasvaa, niin jos se geneettisesti on lahjoja siihen rintalihaksen harjoitteluun, että ne kasvaa ihan sama millä tyylillä, niin kaikista tärkein on opetella supistamaan se rintalihas, eikä tekemään sitä työtä sillä etuolkapäällä. Ja myös tämän takia pekdekki on hyvä vaihtoehto aloittaa, koska jos pekdekissä malttaa pitää tekniikan kasassa, niin se on hyvin vaikea tehdä etuolkapäille. Mutta jos pekdekissä ei ole tekniikkaa, niin se tehdään loistavasti etuolkapäille. Ja se on näinkin simppeliä ajatella, että kun otetaan kahvoista kiinni, pidetään lavat täällä takana, niin pitäisi malttaa pitää se rinta pystyssä, eikä täällä loppuasennossa tuoda näitä olkapäitä eteen. Koska sitten taas, jos se tehdään väärin näin, niin tämä on mahdollisimman niin kuin ideologinen siihen, että tämä liike tähän etuolkapäällä, kun se on työntynyt noin paljon rintalihasta eteenpäin. Ja kyllähän rinnan saa supistumaan, vaikka pekdekki aina päätettäisiin tähän asentoon, mutta se, että onko se optimaalisesti, saadaanko se rinta vietyä ihan loppuun, ihan felureen saakka, niin ei saada, koska te pukkaatte sinne etuolkapäällä viimeisiä toistoja ja rinta ei enää aktivoidu niin paljon. Eli ihan ensimmäisenä mä tykkään vetää itteni pieneen tämmöisen niin sanotusti ylävino asentoon tähän, eli tai alavinoasentoon, kumpaan tätä nyt miettiikään. Eli mä tuon lantion tänne reunalle penkkiin, että mä oon tämmöisessä parin 20-30 asteen viistossa täällä pekdekissä. Eli mä en oo pidä pakaraa täällä takana, koska sitten kun pakara on takana, niin tässä lähtee helpommin, ne hartiat kääntyy taas eteenpäin. Kun taas lantio, pakara on täällä edessä, niin täältä on tosi vaikea, kun te nojaatte tyyliin tähän pekdekkiin esimerkiksi, mihin mä, niin mun yläselästä koskettaa noin 10 senttiä tuonne penkkiin, niin kun mä pidän sen lukittuna, lavat supussa täällä takana, niin mä en täältä oikeastaan edes voi työntää etuolkapäitä eteen, koska silloin mun pitäisi liukua tänne taaksepäin, että mä keskiselkä koskettaa tuota penkkiä. Eli tämän takia tämä auttaa keskittymään siihen rintalihakseen enemmän kuin ootte tämmöisessä pienessä kulmassa. Ja sen jälkeen toinen pointti on se, että älkää taittako kyynärpäitä liikaa alaspäin ja missään nimessä kyynärpää ei saa missään rintalihasliikkeessä, kun tehdään se paino niin kuin tälleen vertikaalisesti, kun paino kulkee, niin kyynärpäät ei saa taittua tänne ylöspäin, koska se vääntää teidän olkapäitä todella paljon ja olkapäät lähtee kääntyy helpommin. Vaan oikeassa penkkipuoristossahan neuvotaan, että tanko pitäisi koittaa katkaista keskeltä, jolloin kun katsot jotain rinnan sivuukin, niin kun ottaa puristuksen täältä, niin se kohoo jo pikkusen ylemmäs tuolta sivusta, kun se kääntö otetaan. Mutta main pointtina voisi olla sellainen, että kyynärpäät pysyy aika lailla vaaka-asennossa, ihan aavistuksen alaviistossa, mutta ei yläviistossa. Sitten otetaan se pieni kulma heti kyynärpäihin, ettei ole nivellukkoa ja aiheutu sitten nivelle turhaa rasitusta siitä. Ja täältä kun lähdetään tulemaan, niin oikeastaan se main ajatus, jos haluaa rinnan saada oikein kunnolla supistumaan, niin on se, että kädet kun menee eteenpäin, niin te meette kautta pysytte taaksepäin. Taas kun kädet menee taaksepäin, niin te voitte pikkusen tuoda tänne leukaa tänne eteenpäin, jolloin te saatte sen rinnan venymään paremmin, mutta aina kun te lähdette supistamaan sitä, niin te nojaatte kovemmin taaksepäin. Eli lapakannatus, lapatuki täällä on tosi tärkeä säilyttää, ja se, että ne lavat on tuettuna penkkiin, niin ne säilyy paremmin silloin, kun te nojaatte sillä yläselällä taaksepäin, eikä se, että te pyritte sillä yläselällä menemään myös eteenpäin. Eli jännitätte yläselkää penkkiä vasten. Ja sitten se tärkein asia tässä, mikä erottaa sen lopun siitä, että kuinka feilureen saakka sitä rintaa saadaan harjoiteltua, on se, että täällä kun te alatte lähenemään käsillä tai käsiä yhteen, niin täällä kohdassa te alatte oikeastaan enemmänkin keskittymään vaan hauiksien puristamista yhteen. Ja sen te huomaatte, eron huomaatte tässä, että nyt jos mä tuon tämmöisen normaalla tyylillä kädet tähän eteen, rinta supistuu ihan hyvin tuohon keskelle. Mutta kun mä lähden täältä loppuvaiheesta kurottamaan käsiä eteenpäin, eli tuntuu tyhmältä, että se rinta pysyisi pystyssä, niin pitäisi työntää kättä eteenpäin. Ja se onkin oikeastaan se vaikeus tässä, että miten te työnnätte käsiä eteenpäin ilman, että olkapää nousee tuolta takaanta eteen ja tekee sen työn, kun niiden olkapäittenhän piti pysyä takana, eli pitää ne lavat takana tuolla.
niin se voi tuottaa vaikeutta, mutta kun te tähän keskitytte tässä ensimmäisessä liikkeessä, niin te saatte tämän rinnan niin pumppi, että seuraavat liikkeet menee huomattavasti paremmin perille. Eli kun te lähestytte tätä loppukohtaa täällä, niin te alatte kurottamaan käsiä ja ajattelemaan vaan hauiksien viemistä yhteen. Ja se ero tulee nyt tässä. Eli tässä on nyt normaalilla tehnyt backdeckin loppusupistus, kun tätä rinnan ihan keskikohtaa katsotaan. Mutta kun me oltaisiin kurotettu tässä käsillä 5 senttiä eteenpäin ja painettu hauikset yhteen, niin siellä tapahtuu tuommoinen muutaman sentin supistus vielä, joka on todella määrittävä siinä, kun nimenomaan se iso rintalihas kiinnittyy todella laajalta alueelta tuohon rintalastaan, että se saataisiin supistumaan tämä olkaluuhun kiinnittyvä kohta, saataisiin supistettua mahdollisimman lyhyeksi tänne rintalastaan kiinnittyvä osa rintalihaksesta, niin sen takia niillä hauiksilla puristaminen yhteen saa sen äärimmäisen supistuksen aikaiseksi siellä. Sitten lähdetään taas jarruttamaan alaspäin. Leuka voi mennä vähän eteenpäin, päästään venyttää. Ja heti kun lähdetään tulemaan, nojaatte taaksepäin ja täällä kohdassa vaan kurotatte eteenpäin. Ja myös se, että kurotatte eteenpäin, niin teidän rinta kohoo myöskin, teidän rinta koko rintaranka kohoo ylöspäin, eli se tekee teidän ryhdille todella hyvää. Ja kun katsotte sitä etuolkapäätä, niin munkin pienellä rintalihaksella se pysyy taaempana kuin rintalihakset, vaikka kädet on mulla aika lukossa täällä edessä nytten. Venytys, painatte rintalihaksia yhteen ja täällä hauiksilla yhteen. Eli ilman painoa ajateltuna vielä, ette ajattele vaan tässä pienessä kulmassa vievänne käsi yhteen, vaan tässä lopussa, kun te kohotatte, nää sit taas näkyy vielä paremmin se nyt, että tähän asentoon, jos te päättäisitte, niin kun te ette työnnette käsiä eteenpäin ja supistatte hauiksi ja rintalihaksi yhteen, niin siellä tapahtuu todella suuri supistus vielä. Ja nämä pointit taas, ihan niin kuin hauistreenissä, ojentajatreenissä, että maltatte viedä ne toistot tuohon pisteeseen saakka, niin se tiputtaa järkyttävän määrän teiltä painoa pois siitä, mihin painoon te olette tottunut menemään. Ja se, että te saatte täältä tänne asti se rintalihaksen pumpattua täyteen verta, niin taas täytyy olla suhteellisen paljon toistoja. Eli ihan sama tässä, kun oikeastaan käsissä ja myöhemmissä tipsivideoissa tuutte huomaamaan, niin oikeastaan kaikillekin lihaksille, että jos sen haluaa sen lihaksen sen lagaamisen takia tai sen, että se ei hermota kunnolta ja te ette osaa treenata sitä kunnolla, niin sen ensimmäisen liikkeen ja ainakin ensimmäisen liikkeen ensimmäisten sarjojen pitäisi olla plus 10 toistoa. Joskus rintalihaksissa ei yli 12 välttämättä, mutta käsissä, hauiksissa, ojentajissa mielellään plus 15 toistoakin just sen takia, että te maltatte kasata sitä verta sillä teidän laajalla liikeradalla, millä te ikinä teettekään sitä hauista, ojentajaa tai rintalihasta, että te maltatte saada sen koko lihaksen täyttymään verellä ja rasitettua sen lihaksen kaikkialta. Koska jos teillä on taas liikaa painoa siinä, niin ennen kuin te pääsette tekemään noita oikeasti sitä, vaikka tässä tapauksessa oikeasti rintalihasta rasittavia viimeisiä toistoja, niin teidän voimat on loppunut pois jo siinä vaiheessa. Te ette ole saanut sitä verta sinne, mitä on pitänyt. Te ette ole saatu aktivoitua sitä lihasta alusta loppuun saakka, koska teillä on liikaa painoa ja toistot on jäänyt liian lyhyeksi. Eli tämän takia osa puhuu termeistä etukäteisväsytys, eli väsytetään se lihas aluksi. Ja loppupeleissä itsekin joskus puhuin siitä tuolla termillä, mutta enää mä en puhu siitä sillä termillä, koska ei sen idea, koko treenihän idea on väsyttää se lihas ja ajaa sille lihakselle suuri stressi ja sitä kautta se kehittyy, niin ei se ole yhtään sen vähemmässä arvossa se ensimmäinen liike, jossa te supistelette kunnolla sillä, vaikka siinä olisi se pienempi paino, vaikka siinä olisi se pidempi toistoalue, kun edelleenkin ideahan on lihaksen kasvatus, eli kehon rakentaminen tässä mielessä. Ja jos te ensimmäisellä liikkeellä saatte tuhottua sen lihaksen jo koko sen poikkipinta-alalta, niin silloinhan te olette onnistunut siinä tehtävässä mahdollisimman hyvin. Ja kun tästä siirrytään seuraaviin liikkeisiin, kun se on kauttaaltaan lämmin, se on kauttaaltaan täynnä verta, te olette aktivoinut sen kauttaaltaan, niin myös ne liikkeet menee paremmin perille. Ja ennen kaikkea turvallisesti. Mutta backdeckki oli tässä, ja tällä mä tykkään aloittaa itse rintalihasharjoittelun edellä mainittujen pointtien takia. Ja yleensä toisena liikkeenä itse teen sitten punnertavan rintalihasliikkeen. Ja nyt viime aikoina, tai sanotaan nyt viimeisen
vuoden, puolentoista vuoden aikana, niin mä oon oikeastaan tehnyt koko rintalihastreenin niin, että jos mulla on vaikka 4 liikettä nyt tässä viimeisimmässä treenityylissä, eli tässä high intensityssä, mitä mä tällä hetkellä harjoittelen, niin mulla on 4 rintalihasliikettä, niin ne menee aina niin, että on levittävä rintalihasliike, sitten on punnertava rintalihasliike, sitten on levittävä rintalihasliike ja sitten on punnertava. Eli aina kun mä kumminkin niissä punneruksissa, kun ne halutaan viedä loppuun asti, niin se ojentaja menee jonkun verran pumppiin, niin sitten sen annetaan vähän niin kuin lepää ja huilaa, kun seuraavaksi tehdäänkin se levittävä rintalihasliike, jossa ne ojentajat ei rasitu niin paljon. Ja sitten taas kun ne on saanut levätä ne ojentajat, niin sitten on enemmän voimaa taas punnertaa niille. Mutta joo, toisena liikkeenä katsotaan sitten vinopenkkipunnerus käsipainoilla. Ja nimenomaan vinopenkkipunnerus siksi, että se on jälleen kerran meille, jolla ehkä tekniikka rintalihaksissa ei malta pysyä tai ei ole liikkuvuutta siihen. Tai niin kuin omasta mielestäni, niin mä oon aina miettinyt, miksi se rinta lagasta ja mä en sitä saanut kehittymään niin hyvin aikoinaan, kun sitten taas olkapäät kehittyi paljon. Niin osa voi olla se, että totta kai mä teen rintalihasliikkeitä olkapäillä, mutta myöskin se, että mä oon geneettisesti ollut aina niin kuin olkapäät on kehittynyt. Just näin vanhasta puhelimesta tuossa tosi vanhoja kuvia, mitä ensimmäisiä salikuvia, mitä Pukkarissa tuli otettua, jotain perusmousteja täältä tai muita, niin rinta oli ihan lättänä, kädet oli pienet, vatsalihaksia niitä ei edes ollut, mutta olkapäät oli kumminkin pyöreät. Niin sen takia ne olkapäät on varastanut huomioon itsellä helpommin niin kuin myös rintalihasliikkeistä. Ja tämän takia itselläkin se on sit tullut todella tärkeäksi harjoitella rintalihaksia oikein. Ja tänä päivänä, varsinkin tänä päivänä itsellä, kun mielessä on kumminkin vaan kehorakennuksessa kehittyminen ja ne 200 penkit ei mun uralla luultavammin koskaan en niitä tullut saavuttamaan tai niihin pääsemään, niin ne on niin kaukana tuolla muistissa, että niitä ei enää halua keskittyy niihin just sen takia, että idea on kumminkin harjoitella sitä rintalihasta sillä tavalla, mikä sinne omille välityksille ja omalle liikkuvuudelle ja kaikille muulle on optimaalista. Ja tämän takia aika usein, aika monille, jos niitä rintalihaksia haluaa oikeasti niitä kehittää, niin kaikki muut paitsi se tasapenkkipunnerus tangolla on parempia vaihtoehtoja. Ja mitä tulee tuohon loivaan ylävinopenkkiin, niin se, että ylipäätänsä kun me mennään pieneen loivaan vinoon, jolloin kyynärpää pääsee liikkumaan enemmän tänne kylkeen päin vähän niin kuin automaattisesti tai luonnollisesti, niin se poistaa siltä olkapäältä sitä työn tekemistä. Ja sen takia, että jos aina tehtäisiin periaatteessa rintalihasliikkeestä joko loivasta alakulmasta tai loivasta yläkulmasta, niin niillä saadaan paljon helpommin pysymään ne olkapäät tekemättä sitä työtä. Koska useimmiten, niin kuin tässä backdeckissäkin äsken näytin, että jos pakara on täällä takana, ne hartiat pääsee kääntymään. Jos tasapenkillä tehdään käsipainoilla, niin siinä tasapenkistä pääsee huomattavasti helpommin kääntymään tasa-asennosta eteen ne olkapäät, kuin se, että me ollaan vinopenkissä täällä, niin täältä on tosi paljon vaikeampi koittaa saada, kun me edelleenkin nojataan sillä yläselällä penkkiin, niin täältä on tosi paljon vaikeampi saada muljautettua ne etuolkapäät tonne eteen. Niin tämän takia ehkä paremmin teille, kenelle sitten rinta mahdollisesti omassa mielessä ne lagaa pahasti, niin kannattaa jopa tehdä niin, että teette jonkun aikaa sen koko rintalihastreenin niin, että teillä ei ole niin sanotusti tasapenkistä tai muusta, niin yhtäkään rintalihasliikettä. Sen kulman ei tarvitse olla vaikka kuin 15 astetta, niin sekin muuttaa, on se ylävinoon tai alavinoon, niin se muuttaa hyvin paljon sitä, että se olkapää ei tee niin paljon työtä siinä. Mutta katsotaan, miten on mun tyyli tehdä ylävinopenkki noin 30-40 asteen kulmassa käsipainoilla. Joo, vitosen painot. Eli myöskin on hyvin tärkeää mun mielestä, varsinkin käsipainolla, kun tehdään rintalihasliikkeitä, niin on opetella, miten ne painot otetaan siihen ja miten se liike päätetään, koska usein näkee niitä, että sitten kun se liike on lopetettu, niin ne tiputetaan tästä alas ja tässä tulee hirveä kierto, kiertää kalvosimelle ja olkapäille ylipäätänsä tiputtaa ne painot, niin kannattaa tähän kohtaan, mä heitän tämmöisen tipsi, eli varmaan suuri osa näin tekeekin, mutta tipsivideota on, niin annetaan tääkin tipsi, eli käsipainot mulla rintalihasliikkeessä ainakin, vaikka mä tekisin jopa jyrkemmässä penkissä, niin ei ole niin isoja käsipainoja, mitä mä en itse saisi tehdä niin kuin yksin nostettua rinnan päälle. Ja siihen on vaan se tekniikka, miten se tehdään, niin suuressa roolissa. Eli kun penkille mennään, jos olisi pystympi penkki, ne heitettäisiin yksitellen nojaamaan tuohon etuolkapäätä, taitettaisiin, nostettaisiin ylös ja vasta sen jälkeen otettaisiin se asento. Mutta nyt kun ollaan hyvin loivassa penkissä, ne täytyy viedä sinne samaa aikaa tai lähestulkoon samaa aikaa. Eli kun te menette selälleen, potkasette ne painot,
nojaamaan tähän etuolkapäihin. Kun te maltatte niitä antaa nojaa tähän etuolkapäihin, niin teidän rinta on suhtkoot rentona siinä, eikä siinä kulu voimaa. Sen jälkeen te taitatte käsipainot sivuille tai kyynärpäät sivuille, nostatte ne ylös ja sen jälkeen te otatte vasta sen asennon. Eli toisin sanoen se asento rintalihasten harjoittelussa on hyvin tärkeä. Eli ne lavat laittaa yhteen ja niin kauan kun tehdään tämmöisen loival vinopenkillä, niin on myöskin huomattavasti helpompi tämmöisen kankeammankin kaverin saada se pieni kaari aikaiseksi, koska se kaari myös tekee sen, että kun rintakehä saadaan kaarelle, niin se alempi osa siitä rintalihaksistosta aktivoituu paremmin, eikä se yläpää, koska se yläpää on lähempänä etuolkapäätä ja sehän on se, se, mikä yleensä näissä rintalihasliikkeissä sen työn tekee, niin kuin Pekdekissä jo useampaa kertaa puhuin, eli rintalihasliikkeet tehdään olkapäillä, niin kun te saatte sen kaaren aikaiseksi, niin silloin teidän alaosa rinnastakin on enemmän koholla, jolloin se osallistuu siihen supistamiseen paremmin. Eli pieni kaari aikaiseksi, lavat on hyvin penkkiä vasten, eli yläselässä tulee myös voimantuottoa paljon rintalihaksiin, jolloin tämän takia takaolkapäitteen ja rompoidien ja epäkkäiden harjoittelu on myös siksi tärkeää, että sillä saadaan tuotettua rintalihaksiin. Varsinkin punnertavissa liikkeissä, jossa nojataan selällä penkkiin, niin saadaan tuotettua enemmän voimaa. Ja itse tykkään, on mulle luonnollisempaa se, että kun puhuin tuossa aikaisemmin siitä, että penkkipunerruksessahan neuvotaan, että kyynärpäitä pitää, sitä tankoa pitäisi koittaa katkaista näin päin, niin käsipaino myös siksi tykkään tehdä enemmän ylävinopenkinkin kuin tangolla, koska tässä mä voin heti jo modata niitä käsipainoja ihan tuommoisen 10-15 astetta vinoa, jolloin mä saan paremman aktivaatioon sinne rintalihaksiin. Ja sitten me lähdetään kolmiomallisesti jarruttamaan painot tähän rinnan sivuille. Ei missään nimessä liian leveälle, koska tässä alkaa venymään vaan ja ainoastaan taas, tai lasketaan niitä tänne, koska etuolkapää tippuu tässä alaspäin, mutta rintalihas ei oikeastaan veny enää yhtään enempää. Ja täältä kun me lähdetään täältä tosi alhaalta punnertaa, niin se olkapää pääsee nousemaan helpommin ja sitä kautta taas se tekniikka hajoaa huomattavasti helpommin. Eli pidetään ne suhteellisen lähellä rintakehää tai rintalihaksien sivuosia. Ja kyynärpäät kulkee aina painolinjan alapuolella kautta hieman kyljissä päin, mutta niin kuin aikaisemminkin sanoin, niin missään rintalihasliikkeessä ne ei saa tulla tänne painon yläpuolelle, koska täällä alkaa olkapäät vääntymään. Eli täältä kun me lähdetään punnertamaan, niin vielä jos halutaan hifistellä tätä punnertamistakin taas sillä supistuksella, niin kun me lähdetään tulee ylöspäin, niin pidetään rinta pystyssä, niin täällä kun ne alkaa olemaan 10-15 sentin päässä toisista ne käsipainot, niin aletaankin nostamaan etusormien kautta peukaloiden kohtaa. Ja eron huomaatte taas tässä, että jos mä tästä vedän yhteen nyt, niin rintalihakset kohoaa tohon asentoon, missä ne nyt on. Tai jos mä lähden täältä asennosta vähän kurottamaan niillä käsillä ja nostamaan etusormia, niin mä pääsen taas työntämään hauikset lähemmäs toisiaan ja supistamaan se rinnan taas niin kuin siitä keskikohtaa myöten huomattavasti enemmän. Ja tämän takia myöskin, koska tämä loppuasento täällä tulee, tai tämä loppusupistus tulee ihan niin kuin Pekdekissäkin, se tulee viemään tosi paljon teiltä voimaa siitä rintalihaksesta, jolloin ne alkaa hyytyä huomattavasti aikaisemmin, niin rintalihaksissa on tosi hyvä mun mielestä käyttää mekaanista pudotusta sillä, että kun te ette enää jaksa tätä loppusupistusta tehdä niillä muutamalla viimeisellä toistolla, niin sen jälkeen te voitte alkaa keskittyä vaan tähän, mihin te olisitte normaalistikin tehnyt tähän loppuasentoon tässä liikkeessä. Mutta kun te jatkatte tähän näin, niin te saitte vietyä feilureja sen pienemmän osan tuosta keskeltä rintalihaksia, ja sen jälkeen vietyä feilureja sitten sen vahvemman osan rintalihaksista, jossa se etuolkapääkin työskentelee vähän enemmän. Eli tämän takia mekaaninen pudotus on todella hyvä. Ensin supistaa ne etusormet, peukalo-osuudet pystyyn, painaa hauiksella rintalihaksia yhteen, venyttää ja aina jännitätte yläselkää. Sama homma tässä kuin Pekdekissä, painot kun menee tai kädet menee ylöspäin, niin te menette taaksepäin ja loppuun supistus. Ja sitten se laskeminen, ettei tarvitsisi tästä laskea alas, niin kun te olette täällä ylhäällä, niin tiputatte tai heitätte nämä painot tässä asennossa tuonne eteen ja otatte vähän reisillä vastaan, niin te saatte isotkin painot niin kuin tuotuu tähän reisille ilman, että teidän tarvii tiputtaa niitä joko samaan aikaan tai mitä pahin se, että tiputatte ensin toisen ja sitten sen jälkeen sen toisen painon. Itse on nähnyt
kerran, kun rintalihas meni poikki tai irtosi kokonaan tuolta olkaluusta, niin siinä, että kaveri teki penkkipunnerusta, ei jaksanut nostaa sitä, varmistaja ei ollut hereillä, varmistaja ei jaksanut pystysoululla nostaa sitä, ja ne päätti, että tiputetaan toiselle puolelle painot, ja kun ne tiputti toiselle puolelle painot, niin se toinen puoli tipahti salaman nopeasti alas, ja siltä puolelta lähti rintalihas kokonaan kiinnityskohta irti tuolta olkaluusta, ja kyseessä oli muistaakseni silloin 20-22 vuoden iässä oleva kaveri, eli täysin niin kuin pitäisi olla ihan ehjät paikat, mutta tuommoista nopeasta liikkeestä se räpsähtää irti kautta poikki sieltä sitten nuoremmallakin. Eli siinä oli ylävinopenkki ja oli tosi loiva pieni kulma. Voi olla tuosta suurempi kulmakin, mutta luonnollisesti mitä pystympään kulmaa mennään, niin sen helpommin se olkapää alkaa sitten taittumaan, koska te ette ole enää alhaalla ottaen sitä alarintalihasta mukaan, vaan te alatte menemään tänne pystympäin, jolloin olkapää lähtee taittaa helpommin eteenpäin, niin siksi liian pystypenkki ei kannata myöskään ylävinopenkissä laittaa, mutta se voi olla 45 astetta, eli esimerkiksi tällä penkillä, niin se voi olla toi kulmakin vielä. Itse oikeastaan enemmän käytän tätä kulmaa nykyään siksi, että mulla se tekniikka on niin hyvin hallussa kautta ennen kaikkea se on mulla tuo korvien välissä, että mä vedän ne rintalihakset loppuun niillä painoilla, mihin mulla se voima on, enkä ajattele sitä, että mitä mä joskus oon tehnyt tai millä mun pitäisi pystyä tekemään, vaan menen rintalihasten ehdoilla loppuun saakka ja se voima riittää, mihin se riittää. Yes. Sitten seuraavana liikkeenä tehdään, nyt kun käsipainoihin tartuttiin, niin tehdään yksi mun lemppareista tuohon supistukseen liittyen, niin tehdään tasapenkki käsipainolla, mutta me tehdään se lattialla. Ja seuraavassa pointissa me käytetään samaa pointtia, minkä mä nyt jo teille kerroin tuossa ylävinopenkissä käsipainolla, mutta tässä lattiapenkissä se mahdollistuu niin kuin huomattavasti helpommin, eli kyse on tuosta loppusupistamisesta. Joo. Ehkä tuntuu hullulta monista, että lattiapenkki tehtäisiin rintalihakselle, koska lattiapenkkihän paljon penkkipunertajat käyttää penkin tukiliikkeenä tuomaan ojentajiin lisää voimaa, kun se rinta ei pääse venymään niin alas. Mutta sitten kun hypätään taas podausmieleen ja omassa ajatuksessa kumminkin nimenomaan siihen supistamiseen, niin tässä lattiapenkissä päästään supistamaan. Mun mielestä loppusupistus ehkä jopa kaikista rintalihasliikkeistä on paras tässä lattiapenkissä käsipainolla siksi, että niin kuin äsken näytin sen loppusupistuksen tuosta käsipainolla, eli kun oltiin täällä ylhäällä, niin lähdettiin kohottamaan niitä etusormia kautta peukaloita ylöspäin, jolloin saatiin hauiksilla painettua rintalihaksia yhteen enemmän. Niin nyt kun me ollaan lattialla eikä me olla penkillä, niin kun tuo penkki on kapea, niin teidän olkapää, kun se on siellä penkin ulkopuolella, jolloin te periaatteessa saatte, tai ei periaatteessa, vaan saattekin paremman kaaren aikaiseksi, kun te pääsette viemään olkapäät sen penkin vaakatason alapuolelle, niin te saatte paremman kaaren aikaiseksi. Mutta myöskin, kun se olkapää on irtonainen siinä penkin ulkopuolella, eli se pääsee tippumaan penkin alle, ja se pääsee nousemaan penkin yli ilman, että tai sen takia, että teidän hartiat tai keskiselkä on kumminkin penkissä kiinni, niin olkapää pääsee liikkumaan täällä, niin nimenomaan se loppuasennossakin se olkapää pääsee helpommin työntymään tänne ylös, kun siellä ei ole mitään takana, mitä vasten se painuu. Mutta kun me tehdään lattialla, jolloin luonnollisesti meidän koko yläselkä on tätä lattiaa vasten, ilman että mikään olkapää tai muu on tyhjän päällä, niin kuin penkillä tehtynä, niin tuo loppusupistus on huomattavasti parempi tässä käsipainopenkissä tehdä tässä lattialla siksi, että teidän selkä leveämmältä osalta on kiinni lattiassa, jolloin teidän olkapäät ei lähde työntymään niin helposti ylös ja olkapäät aktivoitumaan, etuolkapäät siinä sen takia, koska te nojaatte niillä olkapäiden takaosallakin lattiaan, kun taas penkillä se olkapäiden takaosa olisi ilmassa, koska se penkki on kapeampi. Eli tämän takia lattiapenkkiä tykkään tehdä, että tässä loppusupistuksessa me päästään supistamaan vielä paremmin rintalihakset yhteen, kun takahartiat on maassa kiinni koko ajan. Ja sitten toinen, mikä tekee tästä liikkeestä hyvän, on se, että kun
me maltetaan ja itse kun teen tätä liikettä, niin mä pysäytän tämän tänne aina tänne alas niin kuin ihan selvään pysäytykseen, jolloin kun mä lähden punnertamaan täältä tästä niin kuin nollasta, niin mä lähden saman tien punnertamaan sitä liikettä rintalihaksilla. Ja tällöin olkapäät ja ojentajat kokonaisuudessaankin mä saan aktivoituneen hyvin, hyvin helposti pois siitä. Ja me tullaan ylös, niin supistetaan rinta ylös, jarrutetaan ihan selkeä stoppi ja lähdetään kohottaa rintaa ylöspäin ja loppusupistus yhteen. Viedään rauhallisesti alas ja niin kuin tässäkin huomaatte, niin tämmöinen parikymmentä astetta mulla luonnollisesti tulee heti tämä kulma, eli kyynärpäät ei ole täällä sivuilla tai mene tänne ylöspäin, vaan ne menee tänne sivuille siksi, että mä saan tämän rinnan sivun puristettua paremmin täältä, jolloin mä saan heti jo aktivoitua sitä rintaa niin kuin huomattavasti pyöreämmäksi kuin se, että mun kyynärpäät on täällä ja mä lähden nostamaan, niin ne olkapäät lähtee nousemaan paljon helpommin. Niin sen takia se parikymmentä astetta kulmaa helpottaa taas sitä olkapäiden pois jäämistä tästä liikkeestä. Eli selkeä stoppi, rinta koholla ja yhteen. Rauhallinen, painatte kämmenillä vastaan. Te huomaatte monissa rintalihasliikkeissä, kun te painatte kämmenillä vastaan sitä painoa, niin se aktivoi siinä eksertisessä vaiheessa myös teidän rintalihakset tai sen kohdelihaksen paljon paremmin kuin se, että ajattelette vain jarruttavanne sitä, niin se kämmenellä painaminen edesauttaa sitä. Stoppi, puristaen ja kohotus. Ja sama homma kuin pois, niin täältä vaan pois. Ja sitten vikana liikkeenä tähän rinnan tipsivideoon otan laitteen ja miksi rintalihaslaite on hyvä, jos vaan salilta semmoinen löytyy, tai sitten smitti, miksi se on hyvä tehdä, niin on se, että niin kuin ihan alussa puhuin sitä, että rintalihasta on hyvin vaikea viedä feilureen saakka siksi, että ojentajasta loppuu voima ennen kuin rintalihaksista, ja niin kuin käsipainoja ei voi vaan tiputtaa alas, tai tankoa, vapaata tankoa ei voi jättää rinnalle, koska te ette pääse ylös sieltä, niin sen takia joko smittikin on vähän epäturvattomampi tai ei niin turvallinen, miten se muotoillaankaan, kuin laite. Smitissä täytyy kumminkin se taitto tehdä. Mutta se idea siis, että miksi yksi laite kannattaa sisällyttää rintalihasten treenaamiseen, on se, että jos on taas malttia, valttia, siis kyky. Eli kyky viedä se rintalihas loppuun, niin tarvitsisi olla siellä joku semmoinen liike, jossa jos teidän kivun sielulta vaan pystytte, niin te pystytte viemään sen niin pitkälle, kun se liike ei enää oikeastaan liiku. Ja tämän takia laitteessa se on turvallista tehdä, koska sen jälkeen kun te ette vaan jaksa, niin te voitte päästää sen laitteen tai räkkää sen laitteen. Rintalihakset varsinkin, jos te löydätte oikeat säädöt siihen laitteeseen ja kun te pidätte sen hyvän kaaren ja lavatuen, niin se, että te viette sen rintalihaksen loppuun, niin teidän ei tarvii mitään muuta. Totta kai tämä laitteesta kiinni, mutta ei tarvii mitään muuta kuin päästää se rintakaari pois sieltä, niin se laite ottaa jo kiinni. Eli suomeksi sanottuna tai lyhyesti sanottuna laitteen avulla te pääsette menemään siihen ultimaattiseen rintalihaksen feilureen saakka. Totta kai ojentajat siinä ottaa osumaan, mutta te jaksatte kumminkin sitä mukaan, kun ojentajat alkaa jäämään pois pelistä, niin te jaksatte sieltä alhaalta kumminkin punnertaa rintalihaksilla ja tällä tavalla varmistettaisiin se, että ei niin sanotusti jää yhtään kiveä kääntämättä siinä rintalihastreenissä. Laitteessa tykkään ottaa suhteellisen kapeen, eli sama kuin käsipainoilla, että se tulee tähän suht kohta lähelle rintaa, jolloin tämä osa rinnasta venyy mahdollisimman paljon ilman, että se, että jos käsi on liian pitkällä, niin se etuolkapää alkaa taas vaan tippumaan alaspäin ja tulee niin kuin tyhmänlaista turhaa rasitusta siihen etuolkapäälle. Niin mä en oikeastaan missään näissä rintalihasliikkeissä, niin se on niin kuin peukalon mitta. Useimmiten saattaa olla vain pari senttiä tuossa näkyvissä, niin itsellä on se optimaali, missä mä saan supistettua sen rinnan ja venytettyä sen rinnan tarpeeksi. Ja sitten toinen, mikä tässä on, niin mä otan tässäkin liikkeessä, otan lantion tänne eteenpäin, jolloin mä saan kohotettua alaosaa rintalihaksistosta enemmän. Enkä se, että kun tässäkin jos oltaisiin taas pakara takana, niin täältä lähtee taas helposti olkapäät nousemaan ja ne etuolkapäät alkaa tekemään sitä työtä. Niin kun viedään lantio eteenpäin, niin se kaari saadaan aikaiseksi helpolla. Ja sitten taas se normaali idea, ettei me vaurioitettaisiin kautta tehtäisiin liian paljon työtä etuolkapäällä
johon sitten kai vielä kun tähän piti itse asiassa aikaisemmin sanoa, että jos ne hauisliikkeet, mitä aikaisemmassa tipsivideossa sanoin, että kun ne olkapäät taitetaan eteen ja sitten teet etuolkapäällä sen työn, eli etuolkapää jauhaa ja jumiutuu koko ajan, niin vielä kun te rintalihasliikkeet teet etuolkapäällä, niin nämä on useimmiten niitä syitä, niin kuin itselläkin on se, että miksi ehkä se rintalihakset repsahti muutaman kerran, niin on se, että se etuolkapää on vaan kaikessa niin kuvassa työssä koko ajan ja on niin ahdas, että mikään muu lihas siinä ympärillä ei pääse toimimaan oikein. Eli ensimmäinen pointti, kyynärpäät kulkee taas painolinjan alapuolella kautta kyljessä, mutta ne ei nouse tänne yläpuolelle. Ja tämäkin on taas, näkee lähestulkoon jokaisen ihmisen rintalihastreenissä sen, että viimeistään siinä vaiheessa, kun ei jakseta enää punnertaa rintalihaksilla, ne kyynärpäät lähtee nousemaan, se etuolkapää lähtee nousemaan ja saadaan ne omasta mielestä rinnan feiluretoistot tehtyä loppuun saakka, mutta totuus on kumminkin se, että ne viimeiset 2-3 toistoa, mitkä te tällä tyylillä teitte, niin etuolkapäät teki sen työn, eikä se rintalihas. Joten kun maltetaan pitää taas se pieni kulma tonne tai kääntö kyynärpäällä tonne kylkiin, niin se rintalihas menee huomattavasti pyöreämmäksi ja jarrutusvaiheessa te ohjaatte niitä tuonne kylkiin päin ja vaan rinnan sivuilta, ei sen alapuolelta, koska vaan se etuolkapää vääntyy siellä alhaalla, rinta ei enää veny siitä yhtään sen enempää. Ja kun te lähdette punnertamaan, taas painatte yläselkää penkkiä vasten, supistatte sen rinnan mahdollisimman korkealle, pidätte nanosekunnin pidon, että se rinta supistuu, jarrutatte alaspäin, pidätte yläselän penkkiä vasten. Ja nimenomaan se main pointti, miksi tämä laite kannattaa sisällyttää rintalihastreeni, on se, että jaksatte kyllä tehdä, liikehän loppuu, tai se voima kun loppuu, niin sehän loppuu täältä ylhäältä ensimmäisenä, eli nimenomaan siltä loppuojennukselta myöskin, mihin se ojentaja osallistuu, ja enimmikseen just keskimmäinen ojentajalihas tuosta, niin hevosen kenkä, niin sillä me ei kumminkaan sen ehdolla haluta rintalihaksi harjoitella, jolloin laitteessa me päästään viimeisimpiäkin toistoja kohottamaan rintaa edes vähän, jolloin te saatte vietyä sen rinnan niin sanotusti loppuun saakka. Eli pieni kaari, kyynärpää menee ennemmin kylkiin päin. Alaspäin happi, lopussa puhallus. Ja myöskin laitteessa on hyvä olla siitä, että jos ne alkaa, te huomaatte, että ne olkapäät alkaa taittua eteen, eli te huomaatte, että hitsi mä teen yhden toiston, että se kaari lähti pois, niin tästä on tosi helppo kääntää se takaisin. Painaa ne lavat alaspäin yhteen, jolloin teillä on taas rinta korkeammalla kuin ne etuolkapäät. Ja kun te alatte edes jarruttamaan sitä painoa, niin te jarrutatte sen helpommin rintalihaksilla. Ja niin pitkälle ikinä, kun kipu vaan sallii. Ja rintalihasten harjoittelussa myös se on tärkeää, niin kuin kaikissa muissakin, että olisi se niin sanotusti ehkä 1:3 siinä toistonopeudessa tai ainakin viestittämisessä lihaksille. Eli laskut hallitusti, eli jos tekovaihe kestäisi helpolla matikalla 1 sekunnin, niin jarruttaminen kestäisi 3 sekuntia, mutta yleensä niin hitaasti ei tehdä, vaan toisto saattaa kestää 0.5 sekuntia, niin silloin jarrutus kestäisi 1.5 sekuntia. Ja myöskin se on hyvin tärkeä se hallittu jarrutus kaikissa rintalihasliikkeissä on siksi, koska se jarrutus auttaa myöskin teitä pitämään sen yläselän siinä suppuasennossa tai lavat pysymään supussa ja sitä kautta se rinta pysyy pystyssä koko ajan eikä siinä nopeassa jarrutuksessa niin muljahda ne lavat auki sieltä, jolloin taas olkapää alkaa tekemään sitä työtä. Eli tässä oli rinnan tipsivideo. Main pointit kerrataan vähän vielä, eli kannattaa aloittaa se rintalihastreeni semmoisella, jossa te tuotte jollain liikkeellä, jossa te tuotte käden täältä sivulta tänne eteen, jolloin te saatte tehtyä se rintalihaksen from A to B mahdollisimman hyvin väsytettyä, ajettua verta sinne, lämmiteltyä sen hyvin ilman, että ojentajat alkaa jo ekan liikkeen jälkeen olemaan tuhottu ja vasta sen jälkeen siirrytty sitten punnertavaan liikkeeseen. Ja sitten toinen main pointti on se, että ne lavat pysyy supussa koko ajan, eli se, että se rinta pysyy korkeammalla kuin etuolkapää. Ja näissä kaikissa pointeissa se ehkä ikävin osuus niin sanotusti on se, että te joudutte alkuun tiputtamaan painoja myös punnerusliikkeessä huomattavasti enemmän pois. Mutta kun te opitte käyttämään sitä
main juttua tuossa lapojen kiinni pitämisessä, eli niin kuin olen sanonut kaikissa liikkeissä, että kun kädet menee eteenpäin, niin te menette taaksepäin, eli silloin tulee se yläselän voimantuotto mukaan sieltä, kun te painatte sitä selkää penkkiä vasten. Ja aikoinaan, kun mä opettelin itse tämän tekniikan niin kuin kunnolla rintalihaksille, niin en muista menikö siihen 4 vai 5 vai 6 viikkoa, mitä siinä meni, kun mä keskityin siihen, niin sen jälkeen niitä semmosia dieselimäisiä toistoja tuli vaan silleen, että kaverikin meinasi luulla, että se oli jo viimeinen toisto, mutta niitä toistoja tuli, koska useimmiten hirveä kolin. Niin useimmiten ne viimeiset toistot myöskin, jos mietitte, miten oma rintalihasten treenaaminen menee feilureen, niin aika useasti ne viimeiset tärisevät toistot on niitä, missä ne olkapäät menee. Ja tässä kohtaa, kun olkapäät on jo noussut, niin te ajattelette, että ei vitsi, mä vien rinnan hyvin loppuun saakka, mutta totuus on se, että se on ihan löysänä täällä alhaalla, ja olkapäät on jännittyneenä täysin kivikoviksi, että teette sen työn olkapäillä, mutta kun te alusta asti ette ole käyttänytkään niitä olkapäitä, niin silloin, kun se tulee rintalihaksella koko ajan, niin myöskin se tärääminen tai se vapiseminen täällä, mitä tapahtuu, kun olkapää on noussut ja käsi pääsee huojumaan, niin sitä ei pääse tapahtumaan, kun te jännitätte teidän yläselkää koko ajan penkkiä vasten. Ja ihan niin kuin kaikessa muussakin, kun te opettelette jonkun asian takaraivoon mahdollisimman hyvin, niin te pääsette siihen pisteeseen, että ei tarvitse enää miettiä sitä. Ja tämän takia taas, ihan niin kuin kaikissa näissä tipsivideoissa, näissä, miten mä neuvon tekemään näitä liikkeitä sillä maltilla ja rauhallisuudella ja laajalla liikepituudella, laajalla lihaksen liikepituudella, venytyksellä, supistuksella, ilman että otetaan mitään apulihaksia mukaan siihen, niin se maltti on valttii vaan siksi, että teidän täytyy ajaa teidän omalle pääkopalle se täysin uusi tyyli tehdä sitä liikettä versus siihen, mitä te olette tehneet 10 tai 20 vuotta. Ja jos te 10-20 vuotta olette tottunut tekemään tietyllä tavalla, mikä tulee automaationa teille, niin te ette voi olettaa itseltänne, että kun te haluatte päästä sekä feilureen että käyttää suurta kuormaa, niin te pystytte vielä pitämään sen uuden tekniikan, minkä te olette vasta oppinut, niin myös kasassa koko ajan. Eli tämän takia joku niistä pitää jättää pois. Ja ensimmäisenä pitää jättää se suuri kuorma pois sieltä, että pystytte pitämään sen tekniikan kasassa. Elikkä malttakaa. Malttakaa pitää se tekniikka kasassa, vaikka se tuntuisi kuinka tyhmän pieneltä se paino. Jos te saatte sen rinnan supistumaan kunnolla yhteen, niin te tuutte huomaamaan semmoisen pumpin, varsinkin tässä muutaman sentin alueella keskellä, mitä te ette ennen ole kokenut. Ja sit vaan turvaudutte ja uskotte siihen, että olkoon se paino ollut mitä tahansa, niin te olette saanut vietyä teidän rintalihaksen mahdollisimman loppuun saakka, jolloin ne kaikilla todennäköisyydellä tulee kehittymäänkin paremmin. Ja sehän on kumminkin luultavammin kaikkien teidänkin, jotka tätä videoa katsotte, niin main goal on kumminkin kehittää niitä rintalihaksia eikä niitä painoja. Ja sitten vielä loppuun se, että ihan logiikalla, jos ajatellaan, että me käytetään olkapäitä kaikissa liikkeissä, niin kuin käsitipsivideossakin taisin sanoa, niin on se, että jos aina olkapäitä käytetään kaikessa, niin sitä ryhdistä tulee huono, kun ne olkapäät taittaa eteenpäin. Ja sen takiahan vanhan liiton penkkipunertajia, jotka teki sitä vain ja ainoastaan sitä penkkiä sillä yhdellä oikealla tekniikalla, niin niiden rinta oli koko ajan ylvässä. Sen näki vanha-ajan penkkaajan, itsekin Nummella Voimanoitten salilta aloitin aikoinaan, siellä muutama penkkaaja kävi, niin vaikka ne oli löysä kolitsi päällä ja niillä ei muuten ollut mitään järkyttävää lihasmassaa, niin se näki kyllä siitä, että se rinta oli pystyssä. Eli se, että te harjoittelette teidän rintalihakset vahvemmaksi ilman, että olkapäät aktivoituu sieltä, niin ne painaa teidän hartioita taaksepäin ja tekee teidän ryhdistä paremman, joka vaikuttaa sitten jo ihan yläselän nikamien asentoon ja kaikkeen muuhun, joka vaikuttaa sitten taas paljon selän kehittymiseen ja siihen, miten teidän rompoidit ja epäkkäät ja kallonpohja ja kaikki muu jumiutuu myöskin, kun te ette enää käytä niitä niin paljon. Eli maltti on valtti. Tässä on rintatipsivideo ja seuraavaksi jotain muuta. Nyt jo. All right. Laitetaan tuosta puhelin sitten äänettömälle ja aletaan hommi. Yes. Tipsejä. Ei ainakaan nyt ota parta kiinni. Eli tipsejä luossa. Paita repii. Niin, nyt täytyy. Oli pakko ottaa kireempi paita, että näkee vähän miten tuo lihas toimii. Sehän on huonompi tälle mikille taas, että tämä mikki ei meinaa pysyä kiinni, mutta katsotaan mitä keksitään. Ja ennen kaikkea niin kuin ability, miten se sanotaan suomeksi. Välillä tulee siis niin